pienten asioiden kautta esimerkin näyttäminen ja tietysti en mä tullut tänne mitään luistelukilpailuja voittamaan, että pysy pelin sisällä ja mennä maalille ja auttaa joukkuetta sitä kautta. Miten tämä idea sitten syntyi, miltä puolelta, että tuut tänne Vantaalle pelaamaan? No kyllä tänne haettiin kokemusta, että ja mulla oli kuitenkin vielä pelihaluja, niin tämmöinen paikka tarjontui ja tehtiin siitä sitten yhteinen päätös. Miten sä oot päässyt tähän jengiin sisään? No kyllä, päivä päivällä tietysti enemmän, että joka päivä se homman kauttahan tähän tutustuu kavereihin ja pelisysteemiin ja muihin, että kyllä tämä nyt tässä pikkuhiljaa paremmin ja paremmin. Pitääkö näitä nuoria kundeja välillä vähän paimentaa vai pysyykö ne hyvin ruodussa? Kyllä täällä on paljon hyviä poikia, että pientä kun saadaan kaikki keskittyminen tuohon 60 minuuttiin trafikkia maali edustella ja sitä kautta niin kuin, kyllä tästä hyvää tulee vielä. Jos ajattelee sille ihan jotain tähtihetkeä sun omalla uralla, niin mikä sulle tulee ensimmäisenä mieleen? No kyllähän se varmaan ne 99-kisat oli silloin, kun pääsi Selänteen ja Koivun kanssa pelaamaan niin ja tekee pari maalia niissä kisoissa. Niin kyllä se varmaan mun 15 minuuttia tässä kiekkouralla oli. Tietysti monta kaukalla on nähty, mutta tuosta voisi Sveitsin vuosista sanoa, että se oli niin kuin hieno aika ja silloin peli oli kunnossa ja sai jatkaa silloin, kun siellä halusin, niin ne oli kivoja vuosia. Ai, se ei ollut se, kun tulit tänne Kiekko-Vantaalle ja ensimmäistä kertaa luistelit Valtti-Areenan jäälle. No hienoja hommia nämäkin on, että kuitenkin oli pitkä tauko näissä peleissä ja vielä oli pelihaluja ja kroppakin näyttäisi vielä pysyvän kasassa, että nämä on aina hienoa, kun saa mahdollisuuden pelata kiekkoa, niin nämä on hienoja päiviä. Paljonko sua vielä muistutetaan tästä vuoden 1999 MM-kisojen maalista? No ei hirveästi enää, että kyllä tässä on niin kuin, aina kun jotain uusia nuoria kavereita näkee, niin kyllä ne muistuttaa, että jonkun maalin kattanut YouTubesta tai jotain. Että. Mutta ne on menneitä juttuja, että ihan kiva, että joskus on tullut onnistumisiakin. Nyt kun vielä täysillä mennään, mutta kuitenkin kun alkaa ikää tulee, niin ootko miettinyt yhtään vielä sitten pelaajauran jälkeistä hommaa, että jäätkö lätkän pariin vai onko ihan uudet kuviot mielessä? No on tuossa jotain pientä, että se periaatteessa mieli kyllä on vaihtunut melkein päivittäin. Mutta katsotaan nyt tämä kausi loppuun ja sitten mitä tapahtuu peliuralla ja muuta. Että tosiaan on kyllä mieli vähän vaihdellut tässä melkein päivittäin. Katsotaan nyt keväällä. Mitä sä tykkäät duunailla sit lätkän ulkopuolella ihan harrastuksia? No nyt on tässä aika paljon mennyt vaan pojan kanssa puuhastellessa. Nyt kun on ollut, kauan ollut maailmalla ja paljon poissa kotoa, niin nyt päässyt tässä kesällä ja syksyllä olemaan paljon perheen kanssa, niin se on ollut kyllä vienyt kaikki päivät. Viikonloppuna tulee kaksi tärkeää ottelua, Peliittoja ja KK:ta vastaan. Milläs keinolla niistä 6 pistettä napataan? No ihan niin kuin ennenkin menty hyvin varsinkin noita kärkijengiäkin vastaan, mutta pikkusen on herpaannuttu, keskittyminen ehkä vähän niin kuin herpaantunut ja tullut takaiskumaaleja, mutta kyllä meillä paketti on kasassa, pikkusen kun parannetaan jokainen henkilökohtaisesti ehkä 10% lisää peliä, niin se lopputulos näyttää kyllä paljon ihan erilaisilta kuin nämä viimeiset 2 peliä. No ei muuta kuin kiitoksia ja tsemppiä noihin viikonlopun koitoksiin. Joo, kiitos.